iltapäivää. Mikä tämä on? Jemma pullo juopolle. Äsken oltiin tulilla vähän mettäreunassa, pellon reunassa. Normi perjantai alkaa tästä tähän, pimeys tuli jo. Iltapäivä. Sokerit on hypännyt pilviin ja tullut vedettyä kunnon aamupäiväpalaa, ennen kuin lähti reissuun. Vai tullut piitettyä saman on 18. Se johtuu ihan tästä. On se ruokasata Karjala. Tämä laskee, tämä pelastaa kaiken. Maistetaan. Neljä kautta viisi. Päästään lentoon. Ei vaan. Näin. Mitäs tässä muuta teille höpöttäis? Normi perjantaita. En sen kummempaa tässä. Loslon elämässä. Koirat oli juu. Saatana. Joku tuli kusettaa kaupungilla ja koirisessa mettäautot jäljellä. Joutui laittaa kaasatana takaloossiin. Vittu, ettei lähtenyt perään. On ne hiinas kyllä. Ei mitään. Siellä ne oli hienosti. Älä virnuile. Joo, ei tässä mitään kello. Mitä se on puoli viisi? Näin se menee taas, alkaa tääkin viikonloppu normaali. Huomenna ollaan selvimpää. Jos tät maistelee tänään vielä, niin pääsee taas hyvin nukkumaan tästä puolelta. Perinteisesti. Tänkin voisi kuvata sillä uudella kameralla mukkaista muistikorttia siihen, niin annetaan olla. Ja jatketaan taas täältä tähän. Posket on vähän turvoksissa. Oho, vois se reijan tuikata oikeesti. Heittää räkää tänne. Tosta kun vetäis puukon noin ja sit liimaas kiinni, niin ei tarvitse mihinkään satanon kauneusleikkauksiin lähteä. Vai mitä? Vittu kun ei mietkä sitä viinaa. Oli se. No ei mitään. Nyt lopetetaan. Hyvää iltaa taas kaikille tähän. Jatkoa.